Tervetuloa Prison Simulatorin peliin. Se olen minä, Takaka Puuttu täällä. Ja tervetuloa katsomaan Prison Simulatorin jätkintä siellä, mihin eilen jäätiin. Eli eilen... Eilen oli kapina. Kapina mielessä. Kapina mielessä, että nuo vangit kapinoivat. Kapina oli eilen, eikä mitään paljon puhunut, koska mitään puhumaan siinä, kun ei ollut mitään nähtävää. Mitään puhuttavaa, koska ei varmasti kuullut sen kapinan mielisen ja kauhean musiikin aikana. Mitä minä puhuin. Nyt pelataan tässä Crimson ja mennään tänne Morguarle. Tässä alkaa se. Se Dream Time. Minut heivätettiin ulos tätä sieltä Morguarle. Mikä on vielä? syyä mistään näyttää tästä. Kurpaan tullaan yhtään kukka lähtee. $2 lähtee. Meikin laitetaan saatana automaattisesti. Mikä nyt on meneillään? Tänne.
taas tämä keikka. Ei. Sulle kun keikka aina se ällöntä, niin keikka. Minkähän on tuo? Menee sinne suihkuun. Sinäkin sitä suihkuun. Mä imuun, jonka ens kuntaa. Tää on kyllä ärsyttävä keikka. Tuossa ajassa saada kaikki peseen. Onpa kärsit pöytä tulipalon jälkeen. Älkää please rekomaan suuri. Come on, Selina! Come on, Selina! Tiedän kyllä. Ja pelaa suihkutuolta. Ostatko se siellä, kun mä oon tuo vittu? Entä nyt tätä pystyy? Suekuu siitä haettiin vitun pahaa. Kumiaankkoja. Tätä varten suekuset täällä on kumiaankkoja. Akoille viitava asia. Miten kestettä? Älkää tulko päälle. Tätis niitä tapaa. Älä heppö. Tiedäkö pää olla noin, että mölläkään sattaa kuolee. Ihme tytkin sattaa sen noin. Ja nyt taas ootellaan. Poruka käypä suikussa. Vaatteet päällä. Miten maahan siellä sä kerran? En oo paata. Mistä markat nyt? Päädätty päästä. Tää stream time.
Sinä lähdet. Sinä lähdet. Sinä lähdet. Sinä lähdet. Päätä workshopiin, kaikki rakastavat workshopiin. Tai en oo tiedä yhden, joka ei tykkää workshopista. Lapaa. YouTube tekee, joka on tehnyt pitkään jo juttuja videoita. No mitä ne yhtä päätä menee vittu tuonne kaupungissa? Vittu tuota on hoidottu huonosti. No just ihan. Oh,
Video laittamaan tietokoneen tuon jutun.
Meglio, andiamo qua. We'll never be thinking I'm out to something no bad. I can't tell my baton too soon. Se on oikein herran jatkinta tästä Grisonsin olaantumista. Ehkä ei huomenna, mutta joku toinen kerta. Saattaa mennä taas pitkään, niin kuin seuraava kerta tulee videota. Kiitos, kun katsoitte tämän. Nämä oli aikaa puhuttu ja tervetuloa seuraavaan kerran katsomaan tätä Prison Simulatoria. Eilen oli kivaa, mahtavaa katsoa tai tehdä Prison Simulatoria. Kapinamielisiä vastaan taistelin. Jos tykkäsitte siitä videosta, hei, käykää katsomassa ihmeessä se matopeli. Kuinka pärjäsin hyvin matopelissä. Seuraavaan kerrallakin tulee matopeliä ja seuraavalla eri kännykän näkyy se tytulla. Kiitos ja hei.